Okei, mikä on sun nimi? Aapeli, Kotilainen. Okei, kysymys on. Cardi B vai Nicki Minaj? Cardi B, definitely. Respect! Messi vai Ronaldo? Ronaldo. Se on komeampi. Ai jaa. Kuka on komein opettaja? Antti Koskinen. Okei. Antti Väistö. Mikä on sun lempiruoka? Kiinalainen buffetti. Mä haluan kysyä. Mistä kuvat, jos tää ei mene mihinkään? Ei, se on vaan Abi-show. Mä haluan kysyä sulta, mikä on sun lempiväri? Sininen. Kiitos. Moi. Moro. Mikä on sun lempijuoma? Perinteinen mäfä. Kiitos. Okei. Nonni. Kuka on tän koulun huijari / snitch? Tobias Diakate. Missä on Tobias? Kerro mulle eka, missä oot. Ok. Abdi sanoi, että sä oot meidän koulun snitch. Mitä mieltä sä oot? Abdi sanoi, että sä oot meidän koulun snitch. Mitä sä oot? Joo. Mitä mieltä sä oot? Mikä on teidän nimet? Leena. Sara. Mä haluaisin kysyä, että mikä on teidän type? Mulla on pitkät brunet futispelaajat, sit meidän koululaiset ja Antti Väistö. Okei. Entä sun? Tytöt. Sara, älä valehtele. Tytöt. Lähdetään pois täältä. Okei. Mikä on sun nimi? Rania. Rania, saat sä Kelatukea? Kyllä. Miten sä käytät sun Kelatuken tai miten on paras tapa käyttää sitä? Ihmiset oikeasti luulee, että mä niinku ostan jotain meikkiä ja jotain tollasta turhaa. Mut oikeesti mä oon fiksu. Mä sijoitan noin rahat. Et mä saisin enemmän tulevaisuudessa, sit mä ei tarvitse käydä töissä. Koska naisen ei pitäisi mennä töihin. Okei, anna jotain vinkkejä, jos mä haluan aloittaa esim. Sijoittaa. Laita sun kaikki rahat yhteen sijoitukseen. Kiitos. Okei, moi Shahad. Moi Kulala. Mistä sä tiedät, että joku äijä tykkää susta, että se oikeesti fiilaa sua? Jos se tulee sun himaa, pyytää sun äidiltä sun kättä. Millainen sormus pitää olla? Iso diamond. Okei, sun on standards. Yeah. Kiitos. Okei, me nyt abit ollaan lähdössä ja kakkoset ja ykköset jää jälkeen, niin meidän pitää antaa niille vielä viimeiset hyvät vinkit. Mikä on paras tapa lunttaa kokeessa? No ala-asteella, kun mulla oli esim. Jotain sanakokeita jossain kielissä, niin mä yleensä tein niin, että mä laitoin sen kirjan mun jalkojen tohon alle. Laitoin yhden jalan sinne kirjan väliin ja sit mä avasin mun jalalla sitä kirjaa, mutta se nyt ei ihan toiminut kauhean hyvin. Mutta nykyään lukios, mitä me Marissan kanssa tehdään, tai tehtiin, eihän me nyt enää sitä tehdä, niin yleensä, jos vaikka mulla on joku ongelma, niin mä teen näin. Ja Marissalla on se kone siinä auki, ja se kääntää sitä näyttöä, ja mä katson sen näytöstä, kun se zoomaa siihen. Tai jotain telepaattisia yhteyksiä muita, mutta toi on semmonen ihan perus. Mutta enhän mä siis ikinä muuten lunttaa. En mä tykkää semmosesta. Voi ei, tuossa oli äsken opettaja, se kattoo meitä. Kat. Ok, Aisha, moi. Moi. Mikä on sun nimi, Aisha? Aisha. Okei. Mulla on hyvä kysymys. Vetäisit sä lukion mieluummin 5 vuoteen vai vetäisikö se vähän pillille tälleen ripuliin tälleen? Ihan vähän se vaan. Kyllä mä vetäisin rehellisesti. Mua ei kestä tuo, mut 5 vuoteen. 5 vuoteen? Ai joo. Ihan vähän vaan, silleen. Ei. Silleen ihan vähän. Silleen. Toi on niinku low, mut nyt mä tein mun ego niinku low, kun mä vedän 5 vuoteen. Moikka. Mä haluaisin kysyä, että mikä on oudoin, mut romanttisin juttu, mitä teille on sanottu ikinä? No tää ei ole kauhean romanttinen, mutta tää on vaan outo. Et joku laittoi mulle, että se voi maksaa mulle 50 € aina
yksi varvaskuva. Joo, mä sain. Otan Eston pois huomenna. On mun mimmil. Älä vastaa tähän viestiin. Toi on tosi romanttista. Joo, mä sain tossa viime viikolla kommentin aamulla Snapissa, että mä en muistanut, että sä oot kaunis, koska mä olin niin kännissä. Damn! Moi, mikä on sun nimi? Otto. Otto. Mä haluaisin kysyä sulta, että smash or pass? Kuka vittu toi on? No, okei. Smash or pass, sun mielestä onks toi silleen kivan näköinen vai silleen ei? Sure, smash. Okei, kiitos paljon. Mikä on sun nimi? Elias. Elias. Pussaisit sä mieluummin Vesaa vai mua? Vesa. Valid, koska, no joo.